Hyvää päivää! Ja niinhän siinä sitten taas on päässyt käymään, että lauantai on saapunut. Lauantai aamu kello 10. Tai en tiedä, koska te tämän videon valitsette katsottavaksenne, mutta kiva, että valitsitte ja tulitte seuraamaan taas uutta jaksoa video unboxeria. Yes, yes, yes. No niin, siinä meillä on kasetti ja sitten ei kasetti, kun siinä meillä on laatikko ja se on täynnä kasetteja ja osa niistä on beta nauhoja Ja minnähän sitten tuota noin niin katsomaan, mitä siellä on. Eee, sitä ennen piti sanoa, että joo, ensi viikolla on taas, <coughs> ensi lauantaina on viikon. Vi kuukauden viimeinen lauantai, joten silloin taas tulee spesiaalia ja eiköhän mennä taas digitaalisella medialla, eli DVD-jakso on tulossa, tai itse asiassa tarkemmin sanottuna Blu-ray-jakso, mä ajattelin ottaa yleisön pyynnöstä, te halusitte, että tuota, mä puhun vähän tuota harvinaisemmista Blu-ray-levyistä, tai harvinaisemmista DVD- ja Blu-ray-levyistä, Ulkomaisista sellaisista, joo. Siis niinku nyt on ideana siis käydä tota harvinaisia ulkomaisia Blu-ray-levyjä läpi. Sitten, että tulkaahan sitten ensi viikon lauantaina katsomaan, sitten, että mitähän, mitähän mä tuota hyllystä oikein löydän sitten teidän ihasteltavaksi. Et ui, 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 siellä on kyllä hyvää. Hyvä. hyvä oh. Mutta mennään sitten se asiaan sitten. Joo, tässä on elokuva. Sairaat mielikuvat. No niin. Nyt aletaan vähän vahvemmin kuin mitä näihin on totuttu niin kuin näissä niin kuin mestariperunoissa. Nämä alutokset on, ja oikeastaan koko säkit on ollut ihan paskoja. Mutta joo, hei, nyt näyttää hyvältä. Hieno kansi, pääkallo ja sitten tommonen tikari siinä. Ja Robert Mesh Altmanin värisyttävä trillerishokki. To images, Susanna York ja John Williams oikein on tehnyt musiik musiikit tähän, joo! Joo, eli unitefilmin filmin julkaisu, tää on tota tuttu kasetti, mutta tätä yllättävää kyllä ei vielä ollut. Mä itse asiassa sekoitin sen sinne yhteen toiseen, mä en nyt tiedä mikä, mihin mä sen sekoitin, mutta anyway, tämmönen mä että se oli hyllyssä, mutta ei ollut. Mutta sehän on vallan mukavaa, että niinku tämmönen klassikko sinne tuli. Kertokaa mulle, onko se hyvä filmi? Mutta tää on, ui, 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 vittu, oi, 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 niin, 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 ni, ni, ni. ja yksi äh, lensi käen pesän. Milos Formanin filmi tuota noin vuodelta, onko se 72, jos se ei 75, hän tää oli, joo. No, tietysti klassikko elokuva, jonka kaikki on varmasti ainakin kerran nähnyt, ja kukaan ei varmasti väitä, että tää olisi perseestä. Koska onhan se nyt selvää, että niin tämä on yksi parhaimmista filmeistä, mitä on koskaan kuvattu. Viimeis, kun mä sen katsoin, niin se oli tuolla Tampereen Niakarassa, oli tätä, tuolla, tuolla, tuota, tuolla ää, näytöksessä. Ja voi pojat, kyllähän se on aina hyvä filmi, kun sen katsoo. Tämä on loistava, loistava ää, drama, komedia Ja siinä on tosi hauskoja kohtauksia. Ja sitten niin kuin, Nurs Ratchet järjestää kyllä niin kuin, traagisia kohtauksia tässä. Ja Jack Nicholson niin heittää kyllä... Niin kuin, elämänsä roolin. Ja se on paljon sanottu se. No niin, sitten taas paska. Nick Nolte, Albert Brooks, Julie Kavner. Trauseu Ulman elokuvassa ihan mitä vaan. Nordic Videon Nordisk Film Entertainment 94 vuonna julkaisema tämmönen joku draama, komediadraama, joo, missä on Nick Nolte ja se on joku perheen isä ja sit sinä on ja jotain paskaa. Ei mun ala. Ei mun, mun filmi. Ja sitten tässä on Fifth Element, tota noin, niin filmi, mistä monet aina sanoo, että ui, ui vittu se on hyvä, vittu se on hyvä, mutta niin kuin, vittu ei oo. Mä sanon sen nyt suoraan tässä vaiheessa, tää on ihan perseestä tää vitu leffa. Niin kuin, siis mä oon nähnyt tän elokuvissa... Mä oon nähnyt heti, kun se on tullut. Ja mä muistan, silloin mä tykkäsin, että okei okay, joo, tää oli ihan hyvä, siinä oli hienot erikoistehosteet, epinen juoni ja tällä, mutta joku siinä ei oikein ollut paikallaan. Ja sitten, kun mä oon myöhemmin sen kattona, niin nyt mä, siis mä tajuan, että siis tää on ihan vitu huono. Niin siis, tässä on samanlaista vitu huumoria, mitä on näissä Star wars niin kuin Ja se on ihan typerää huumoria. Niin, kuin niin rasittavaa huumoria. Niin ärsyttävää, kuvottavan ärsyttävää huumoria. Ja tässä on to, toi, se siis toi Chris... Chris Tucker, mitä mä en voi sietää. Siis voi, mä tykkään sen leffoista, mutta tässä leffassa mä en voi sietää sitä. Se on se radiotoimittaja Rudi joku. Niin kuin, se, on, niin kuin, se on niin käsittämättömän ärsyttävä. Ja muutenkin tässä on niin kuin, paljon ärsyttäviä kohtauksia. On siellä jotain ihan hyviäkin ja tehosteet on edelleen hyviä, mutta niin kuin, jos joku nyt alkaa väittää, että no, kyllä se nyt on ihan hyvä, niin mä sanon, että niin kuin, sinä olet väärässä. Minä olen oikeassa. Se on paska. Taistelulaiva Graf Speen viimeiset päivät. Ja Peter Finch elokuvasta Network, mistä mä sen muistan. Ja tässä on kyseessä beta-kasetti. Joo, en ole nähnyt filmiä, mutta varmaan vähän tämmönen vanhemman liiton sotafilmi tässä on kyseessä kyllä. Joo, ja pituus on onneksi vain 119 minuuttia, että ei ole mikään tiekkö niin kuin... Oh, vai joen silta, että olisi niinku yli kaksi puoli tuntia. Mutta niinku tuossa on semmonen, semmonen leffa sitten, jos joku tuommoista haluaa. Ja sitten tässä on hauska petakasetti. potenssipojan naisseikkailu. Tässä on kyllä niinku sitä itseä on kyllä kansi täynnä, että tämä on vähän tämmöistä rohkeampaa kamaa sitten ilmeisesti. Mutta ilmeisesti kyseessä on komedia potenssipojan naisseikkailut. Can you keep it up for a week? Joo, no, seksikomedia potenssipojan na, naimahuolista. Mie miehellä, jolla on vain yksi erityislahja, tahtovat asiat sotkeutua niin työpaikalla kuin vapaa-aikanakin. Seksipitoisen viikon jälkeen koittaa kuitenkin hääyö. Mahtaako pojan potenssi pitää? No niin, United Film K18 ja Betamax nauha siinä. Siitä sitten lähtee kyllä hauska, hauska mukas elokuva ilta. Ui, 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 get his curse. She has the power to terrorize. All right, all right, No niin, Intervisio. Tää on vähän harvinaisempi julkaisu. Ja nämä on näitä varmaan ihan videoaikojen tota ihan alkupäätä, koska täällä on ihan, ihan vaan englanniksi nämä tekstejä. Tässä on hirveä, hirveä tota romaani kirjoitettu. Mä en todellakaan jaksa alkaa lukea, mutta ilmeisesti tässä on tämmönen vähän manaajatyyppinen filmi on kyseessä. Ja tässä tuli erikoinen, tässä on erikoinen kasetti. Tää pisti mun silmään, tiedätkö? Mä en oo aikaisemmin nähnyt tämmöstä beta-kasettia, missä olisi niinku kaksi näitä, tiedätkö, nauha nauhaikkunaa. Tää on tosi hieno näköinen, tosi science fiction nauhan näköinen, kyllä. Tää on siistiä. Siistit tarjet kaikki näyttää olevan tosi asian mukana ja hyvässä kunnossa oli kyllä tämä kasetti. Joo, tarvii ehkä joskus jopa katsoa tämä Joskus mä vielä otan sen joku Betamax-ehtoon ja kattelen kai Betamax-elokuvia sitten betama... Ei, hyi, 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 vittu, huuk, taas on huuk. Tää mulla oli jo jossain laatikossa, että helvetin, varmaan Spielbergin paskimpia filmejä. Ei, vittu, ja tää ei ollenkaan betama, vaan VHS, saatan. Hyi, helvetti, huuk. Too many thieves. Tää on mulla aikaisemmin löytynyt hyllystä ja nyt on näköjään beta. Betakin on hyllyssä. Mitä mä tällä teen? En mä tiedä. <Tot> etenä, joku, joku todella keskinkertainen TV-filmi ehkä jopa, koska Barium videohan on ilmeisesti jotenkin, äh, hu, Hetkinen, Orion, e, VCL Barium video, näillä on jotain tekemistä, mutta yl, ymmärtääkseni Barium -vi, videolla on jotain tekemistä myös MTV3 sen kanssa, Mainos TVn kanssa, ja nämä on varmaan jo taas joku TV-filmi, en ole. Todellakin ollut hyllyssä vaikka kuinka monta kymmentä vuotta näin sentä. Enkä ole todellakaan mutta tässä on kyllä vittu, tässä on, tässä on niin siistit kannet kyllä. <coughs> vittu, mulla on joku satana allergia tullut tälle vanhalla iällä. Siis mä en ole aikaisemmin niin kärsinyt mistään allergisista oireista, mutta nyt, nyt satana kyllä <coughs> räkää, räkää, irtoa ja niin yskittää. yskittäen. Joku sakelin kukintoa aiheuttaa en mä tiedä. Mutta anyway, ketju jengi, helvetti viekö. Tässä on niinku asennetta tässä kannessa, niin, kuin, niin kuin se on niinku näin, Tiedätkö, ei mitään muuta kuin pyöränketjulta, sillä on mukava lävä, läväyttää sitten kaveria naamaan, niinku se varmasti tekee kyllä höpöä kyllä tämän. Ketjujengi, Cruisin High. Kova elokuva nuorisojengestä, silkit väkivaltaisen kaikista ja katujengestä, johtajana tappeen nimeltään Kissa-Eddie. No mä kyllä suosittelen sitä, kannattaisi ehkä harkita vielä tätä niinku kovis nimeä, ehkä muutaman kerran vielä, Kissa-Eddie. Mutta joo, tää on siis mulla... On, on, jo löytyy kyllä hyllystä ja mun mielestä tää oli tosi surkea filmi. Tää oli kans joku 70-luvun niin joku TV-filmi. Missähän se on? Miksen mä en näe sitä tuolla? Mutta kyllä, kyllä, se mulla jossain on. <coughs> Mutta kyllä tää niinku kannen kannalta niinku tää, on, on, ihan must kyllä hylly. Aivan, aivan upia, upia. Kerrassaan. Mahtavaa. Oh, Klaus Kinski, The Return of Shanghai Joe, Eastman Color. Eli Shanghai Joe jatko-osa, ja niille, jotka ovat asuneet tynnyrissä koko ikänsä, et, eivätkä osaa sanoa, että mikä on Shanghai Zhou, niin se Shanghai Zhou on tämmöinen karate western 70-luvulta, ilmeisesti hongkongilais-italialainen tuotanto, jossa tämmöinen aasialainen kaveri on villissä lännessä ja sitten lätty lätisee. Mutta mä oon nähnyt sen ensimmäisen Shanghai Show ja mun mielestä se oli jopa ihan hyvä, mutta mun mielestä tämä kakkososa ei ollut kamala, kamala hyvä, mutta kyllähän tämä nyt on ihan Klaus Kinskin takia jo se hylly kama. Klaus Kinski, maailman ensimmäinen karateveste, no ei pidä paikkaansa, koska tää niin tämä on jatko -osa. Eikä sekään varmaan ollut ensimmäinen, kyllähän niitä on ollut. Lännen pelätyimmät kovanaamat ja revol revolverisankarit eivät mahda mitään miehelle, joka taistelee ilman aseita. Veri-elokuva, Suomalaiset tekstit. No siinä on taattua. Taattua Barium Atlas video laatua, kyllä. Sitten masentavaa uutta kasettia mainstreami paskaa. Antonio Banderas, Anthony Hopkins, Zorron naamio. Oon nähnyt tää joskus elokuvissa. En, suoraan sanottuna en muista, oliko tää hyvä vai huono. Kai tää oli semmonen ihan, ihan, menettelevä kolmen tähden tota, viihdefilmi. Nää en oo mikään todellakaan mikään kauheet Zorron Fani tai, tai tota fani, enkä mitään semmoista, että tota, tämmöiset filmit yleensä menee meikäläisellä olankohautuksella, kyllä. Mitäs meillä sitten on, näyttääkin mainstreamilta, kyllä, Air Force One, Harrison Ford, Aktion, Thriller, Deluxe. <coughs> Joo, tän on kans Hervanankinuossa käynyt elokuvissa aikanaan silloin katsomassa, kun tää on tullut, tota, uh, zoomaas nyt senkin paskahousu siihen lähelle. No. Tää on tullut. 97, joo, kyllä, joo. Ja kyllä, tääkin oli semmoinen kerran katsottava, ihan ok, ihan ok. Ja Harrison Ford niin on aina hyvä ja se on hauska, hauska idea, että se näyttelee presidenttiä, joka sitten on tämmönen vähän niin kuin Die Hard, John McLean tyylinen action sankari. Ei todellakaan, kyseessä ei ole läheskään niin hyvä elokuva kuin Die Hard, mutta anyways, hauska idea. Dolph Lundgren. Blackjack panoksena elämä ja John Woo elokuva, joo, elonjääminen on kaikkein epätodennäköisintä, ja kyllä, 98-vuodelta, ja mä muistan, kun me vuokrattiin tää sillä lailla, että okei, tää on Dolph Lundgren ja John Woo, ei voi mennä pieleen, mutta kyllä voi mennä, tähän on joku TV-elokuva, ja ihan paska, niinku ihan oikeasti ihan paska filmi, niinku, ei, tätä ei kyllä kato kyllä, niinku, kyllä, niinku, näin, tämmöiset muistikuvat mulla on kyllä. Kertokaa toki, jos olen, olen kyllä hakoteilla, mutta en kyllä usko. Mutta hei, kama on niinku Dolph Lundgren niin kuin ja John Woo. Miten se voisi mennä pieleen, mutta kyllä se näköjään voi. Sitten joku Gunshy, Liam Neeson, Sandra Bullock, Oliver Platt. Joku tämmönen. Joo, tässä tää on niinkin uusi kasetti, että tässä on oikein nämä uudet ikärajatarrat. Eli tää on jo 2000 vuotta eli julkaistu 2001, jotain semmoista. Joo, prinsessa. Anne Hathaway, Julie Andrews. Joo, tää on joku tämmönen. Joo, se on varmaan vittu hyvä, joo. Sitten VTCltä meillä on Gangsteri liika, mutta hei, tässä on Scott Glenn, se on ainakin kova jätkä. Ja se jos se näyttelee Al Caponea, sehän voi olla kova filmi. Capone ei voinut johtaa häntä, laki ei voinut pysäyttää häntä, naiset eivät voinut vastustaa häntä. Joo, eli se ei on Al Capone, vaan ketä se nyt näyttää? Vern Miller, kuka se on? En mä tiedä. Mutta VTC-filmi, nämä on näitä viimeisiä VTC-loppupääjulkaisuja, siis niin kuin VCM, VTC, joo. Tätä ehkä samaa sarjaa, missä julkaistiin Neon Maniacs tai jotain semmoista, mutta niin kuin jotain semmoista 88-vuodelta tai jotain. 88-89. Niin kuin viimeisiä noita koppasi, Että ei tullakaan mikään, ainakaan toi varmasti mikään arvokas. Ja tuplakappaletta. En tiedä mitä helvettiä tämmönen ylipäänsä mun hyllyssä on, mutta Videospace-listan mukaan mulla on tämmöinen, joten en kaapannut sitä. tää näyttää kaikin puolin tylsältä elokuvalta Victoria Principal, joka kuulemma näyttelee Dallasin Pamelaa uudessa ja tämä on sen uusi huippuosa. No, hyvä juttu. Tosi kova homma. Tosi kova homma. Vittu, nyt alkaa meneen kyllä hermo. The Watcher, Keanu Reeves, James Spader, Marissa Tomei. En ole muuten varmaan ikinä kattonut tätä leffaa. Mä muistan, kun se tuli ja tässä oli, tässä oli tuota, Keanu Reeves on tuota, pahiksena. Joo, James Bader. Voi ehkä itse, itse, asiassa sittenkin olla, voi ehkä olla, että on nähnyt tämän, mutta niin kun, en nyt yhtäkkiä muista, muista niin kun, enkä tiedä kertoa tästä yhtään mitään. Eli se varmaan kertoo tosi paljon tästä filmin, filmin tuota sisällöstä. Ja myöskin se täytyy sanoa, että... Sitten saatana, se oli aivan paskana. Yritin kaapata, siitä ei tullut yhtään mitään, joten ai että tekipä, tekipä hyvää kyllä vetästä toi. Toi niin kuin ihan, ihan, täysin, täysin, täysin ruvelle kyllä. Kaksi ninaa. Vittu, pitäisikö tääkin vetästä säpäleeksi, saatana. Ihan vaan sen takia, kuinka epämielenkiintoinen tämä on. No, en mä... Olikohan tääkin rikki? Vitsi. En tiedä en mä tiedä, en mä tiedä. mennään eteenpäin. Sikkailijat sundiksella. Joo, tää oli jo, en oo todellakaan kattonut. Mä oon jossain unboxerissa varmaan tämän unboxannut. Niinku monta, siis mun mielestä näitä on useampikin kappale tullut. Että tää on varmaan todella hyvä, että tätä on niin löytynyt näin paljon. Ja united filmin julkaisu, eli, eli tosiaan niin joku keskinkertainen komedia on varmasti tämä kyseessä. Että niinku tästä meikäläinen ei kyllä niin tiedä yhtään mitään, paitsi sen mitä tässä lukee. Sikailijat sun, sundiksella weekend pääs, kun neljä silliä sikailee kunnolla, on koko Los Angelisen tytöillä pöksyissään pitelemistä. No huh. Uh, varmaan, varmaan joo. Mikäs tässä on ikäraja? Öö, Värielokuva K14. Okei. Okay. Erikoinen ikäraja. Kyllä se varmaan tarkoittaa sitä, että siinä on ehkä paljasta pinta. Enemmänkin siitä voi saada tietoa, jos tutkisette, tota, mikä on sen jenkkiläinen ikäraja. Rated R, niin se tarkoittaa kiroilu ja paljasta pinta. Tämä kanssa, just tästä ihan kauhean kauaa se kun Arsi lähetti mulle tämmöisen filmin. Jos en väärin muista, että tuli Arsin paketista, mutta tämmöinen hot on jo keskiyön kuuma, <coughs> ei, anteeksi, kuolema ratissa, hot rod. No, mikään ei pystynyt pysäyttämään vauhtihirmoa, vastustajat päättivät haudat hänet. Se on semmoista välille. Ja sitten hei taas tätä samaa Dallas-osastoa, ei kun Hill Street Blues-osastoa, Veronika Hamel. Polttavan ajankohtaisessa sensaatiossa hän myi itseänsä kenelle tahansa, joka matsui, maksoi vaaditun hinnan. Ellyyden hetket. Hohoja, hohoja, hoho. Pakko purkaa vähän aggressioa, kun tää tulee niin, niin vitun, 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 vitun Ei Born beautiful. Joo, tää on, taas, tää, tää on taas tätä kamaa, että tota noin, en, en tiedä itkeekö nauraa. Mun mielestä tätäkin on ollut useampi kappale. Ja, ja, siis niinku, oikeastaan ainoa, ainoa, mitä toi, tota noin, niin mä tästä niinku, Born Beautifulista tiedän, on tämä. Joo, vittu mä oon Mulla on leikkaamattomat karibian versiot. Tää oli hyvä tää Bon beautiful, mutta vittu tää Freddy painaa oli niin paskaa tässä. vittu! Halo. Joten nyt tehdään tämmönen ah. Tehdään niinku Gravis... Gravis Noin. Ei mennyt edes rikki. Tää on kovaa teko. Oi vittu, Oike oikein, rupes huippaan. No ei nyt sentään, mutta niinku, tää on kovaa tekoa tää kasetti. Born Beautiful. Se oli semmonen Born Beautiful. Hei, kannattaa katsoa YouTubesta toi, tota, meidän elokuva vuodelta 2001. Hervannan hurjat siinä. On hieno, hieno roolisuoritus. Mikko Pohjola, Gravis Plattensteinilta. Joo, no, mutta siinä oli Born Beautiful. Ja hei, siinä, yes, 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 se oli tämmönen laatikko. No, oi, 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 yes, mä selvisin. Kesämuu! yeah! Woohoo! Yes, yes! Excalibur! Sankarin miekka Warner Home videolta. Kyllä, kyllä. Tää on semmonen kasetti, <köh> joka ei nyt välttämättä ole mikään, tiedätkö, maailmanhistorian, tiedätkö, suuri harvinaisuus tai halutuimpia kotimaisia kasetteja, tai Warner-katalogin mitenkään erikoisharvinaisuus, mutta niinku, hei, tää on semmonen kasetti, mikä on ollut kyllä pitkään mulla vanted listalla koska tää on niin sika siisti tää tämmönen kansi tässä, Warner Home Video, Excalibur sankarin Miekka, kyllähän tää hienolta näyttää hyllyssä, ja, ja, tota no, niin tää menee toisen miekka ja magia epookin viereen, eli toi armoton taistelu, jonka mä ehkä joskus tulevaisuudessa teaturoin kanssa tässä ohjelmassa. Mutta se on kyllä hienoa, vihdoinkin tämä, tämä sitten pääty hyllyyn. Tota, kyseissähän nyt on John Boormanin ohjaama leffa. Äh, jos joku miettii, että kuka on John Boorman, niin hänen ehkäpä tunnetuimpia teoksia on muun muassa Syvä tai Chardot's. Chardots. josta varmasti haluaisi jossain vaiheessa tuun ehkä puhumaan sitten Chardots, Sean Connerin tähdittämä todella mysteerinen elokuva. Mutta tota, no niin Excalibur, niin tässähän on tosi isot näyttelijät, tässä on paljon tulevaisuuden tähtiä, kuten muun muassa Patrick Stewart ja sitten toi, oliko se Liam Neesonikin on tässä, joo, ja sitten tietysti Helen Mirren on tässä, ja kaikkea, kovaa, kovaa, porukkaa on ollut kyllä tässä tämän filmin kuvauksessa, ja tämä on hirveä epookki, tämä on, no ei se nyt niin kauhean pitkä, 2 tuntia 20 minuuttia, ja tässä oli mun mielestä useampikin tarina. Tästä oli tosi kauan aikaa, kun mä oon sen nähnyt viimeksi. Mä en osaa nyt kauhean hyvää arvio tästä antaa. Siis mun idea oli, että mä olisin kattonut se. Mutta koska mä en löytänyt, siis tällä hetkellä, tämä on ollut mun mielestä yleinen titteli, niin kuin esimerkiksi Netflixissä tai HBOlla, mutta tällä hetkellä sitä nyt ei löytynyt. Niin mä olisin mieluiten kattonut sen siellä, koska Tota, vaikka tämä VHS oli tosi hyvällä kuvalla, niin silti mä kyllä niinku arvostaisin, että se olisi sellainen widescreen-kuva. Vai hetkinen, oliko tämä muuten widescreen-kuvalla? Tämä oli ainakin vähän, vähän letterboxattu, taisi olla tämä kuva. Joten se melkein voisi katsoa VHS. Totta kai suora toistossa tai jopa blu ray tästä on helposti saatavilla, niin totta kai <coughs> niistä löytyy parempaa kuvanlaatua, mutta niinku, kai mä sen voi katsoa tästäkin sitten. Joo, eiks. Excalibur sankarin miekka. Excalibur viemät 500-luvun Englantiin. Elokuva kertoo kolmessa jaksossa Kaiken oleisen nuoresta pojasta, josta tuli ritarikuningas ja pyöränpöydän ritarikunnan perustaja. Ensin tutustuma kelttien muinaishistoriaan meille esitellään Arthurin isä Uther ja opimme, miten vallan miekka joutuu kiveen. Seuraava jakso elokuvan keskeisin ja pisin osa kertoo, miten Arthur vetää miekan kivestä, miten hänestä tulee kuningas ja miten hän nai ka kauniin kuenveeren. Se vie meidät kamelot linnaan ja tutustua Sir Lancelotin ja muihin ritareihin. Tässä jaksossa käydään myös katkerakamppelu hyvän ja pahan välillä. Velho Merlin vastaan Noita Morgana. Opimme, miten osuutta pyhän kraalin maalia tarussa näyttelee ja miksi hän pah pahat voimat vievät melkein voiton. Kolmannessa jaksossa Morganon ja Arthurin poika Morred ja hänen mustan ritarinsa kohtaavat kuninkaan joukot ratkaisevat taistelussa, joka päätöksestä riippuu koko Englannin kohtalo ja tulevaisuus. K16. Ja kyllähän tämä ei tämä nyt mikään ihan lasten filmi, että onhan tässä vähän splatteria ja vähän vertakin on, on, kyllä, on kyllä tässä. Ja muutenkin tämmöisiä <coughs> ehkä, ehkä jossain määrin jopa pelottavia kohtauksia, ja tosiaan niin kuin sanoin, niin John Burmanin on tämän ohjannut, mutta niinku jälkeen, sekin on vähän tämmönen fantasiaepokki, niin se on kyllä ottanut kyllä niin kuin vähän pistänyt jäitä hattua ja se ei ole lähtenyt niin happoisiin visioihin kuin tässä Czardotsissa, mutta niin kuin, kyllä tässäkin on vähän semmoista John Burman tunnelmaa. Joo, hieno, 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 hieno kasetti, kasetti kyllä kerta kaikkiaan. Ja tuota noin niin hyvässä kunnossa oli, oli tosiaan. ja sen kaappasin sitten. Ja kai tämä sitten pitää, pitää, katsella. Hei, mitä mielipiteitä teillä on? Excalibur-sankarin miekka. Siellä tuli paljon keskustelua, tuli Exterminaattorista sekä, oliko se nyt Facebookissa vai YouTuben kommenteissa, mutta kertokaa mulle, mitä te olette mieltä Aa, sankarin miekasta, koska niin tosiaan mä en ole tätä pitkään aikaan nähnyt. Kertokaa mulle, kannataanko mun kattella se, riittääkö VHS ja näytteleekö Patrick Stewart tässä, vähän niin kuin Picardia, en mä tiedä, mitä mä hölisen. mutta niin jotain on Oon hyvä hölistä vähän sitten, mutta niin laittakaa kommenttia oikeesti. Jees. No niin, hei, tota no, Vatserille niin kävi vähän suolaisesti kyllä tällä kertaa. Se oli ainoa oikeastaan paskakuntoinen näistä. Ja siinä oli nyt näitä, oli siinä beta kasetta ihan hyviä kat kathuskursia, Shanghai Joe ja ketjujengi, hieno, hieno homma, mutta kyllä aika, aika, potaskaa siinä taas oli sitten. No joo, mutta hei, tää on ihan hauskaa availla teidän iloksi näitä ja hakata päätä kasettiin, jos ei muuta, muuta viihdettä keksi, jees. Kiitoksia, että tulitte, pääsitte tänne asti ja hei, muistakaa ensi viikolla samaan aikaan muistakaa tulla katsomaan Blu-ray-herkkuja ulkomailta, mitä mä en nyt hyllystä löydän. kyllä varmasti löydän, löydän kyllä hyvää kamaa, että niin tervetuloa sitä ihailemaan. Näin pois päin. Yes, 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 yes. Ei muuta kuin hei, kuulkaa, hyvät päivän jatkot ja palataan taas. Yes. Open up the cover.